meidän koulussa on tämmöinen koulukohtainen kurssi kuin G10 energiaa, ja opiskelijoiden kanssa ollaan sitä kautta perehdytty erityisesti aurinkoenergiaan, mutta myöskin muihin uusiutuvaan energiamuotoihin. Energia-asioiden hahmottaminen paranee huomattavasti, kun pystytään yhden kokonaisen kurssin ajan käsittelemään ainoastaan energia-asioita, sekä globaalisti että sitten paikallisella tasolla. Meillä on 12 kappaletta aurinkopaneeleita, yksi paneeli on 260 wattia ja noin teoriassa 4000 kilowattituntia vuodessa on tämä mahdollinen potentiaalinen tuotto. Eli vastaa sitä, että noin 10 000 kilometriä ajettaisiin autolla, niin samankaltaisia sitten säästöjä hiilidioksidipäästöjen suhteen. Meillä käydään koulussa aika kattavasti kaiken tyyppisten energialähteiden käyttöä, mutta aurinkosähkö on ollut nyt, kun se on uusiutuva luonnonvara, niin sitä on ollut tosi merkityksellisessä osassa, että mitä aurinkosähkö on, miten sitä tuotetaan, miten esimerkiksi aurinkopaneelien toimintaperiaate on. Mä oon ennen kaikkea oppinut sellaista yhteiskunnallista, mikä merkitys silloin, että saataisiin enemmän uusiutuvaa energiaa ja päästäisiin pois siitä fossiilisesta, mikä on tosi hyvä kehitys mun mielestä ja tärkeää, että sitä tapahtuu. Fysiikan tunneilla voidaan käyttää laskuissa näiden meidän omalla katolla sijaitsevien paneeleiden tuottoa ja laskea siitä teoreettisia suhteita. Myöskin matikassa voidaan ottaa hyväksi. Sitten esimerkiksi maantieteessä, jos puhutaan vaikka kestävästä kehityksestä, niin voidaan näyttää verkkosivulta, että meidän koulun katolla on tämmöiset aurinkopaneelit. Tämä on yksi tämmöinen uusiutuva energian käyttömahdollisuus kaupunkialueella. Mun mielestä niin aurinkosähkö on sellainen, millä ei ole vielä tällä hetkellä tarpeeksi käyttöä tai ei tällä hetkellä tarpeeksi käytetä, joten mun mielestä se on merkittävä osa samalla tavalla kuin muidenkin uusiutuvien luonnonvarojen käyttäminen. Kurssin tavoitteena on edistää tätä ympäristötietoisuutta ja erityisesti energia-asioiden merkityksellisyyttä. Ja mun mielestä nyt hyvin tärkeää, että Turkukin tavoittelee sitä hiilineutraalia, koska se ei välttämättä tarkoita sitä, että me otettaisiin jostain pois, vaan sitä, että me vaan kehitetään itsemme paremmiksi. Mun mielestä on erityisen tärkeää, että yksilöt ottaa myös siitä vastuuta. Että ei ainoastaan sellainen iso organisaatio käske, vaan myös, että yksilöt tajuisivat, että myös heidän toiminnallaan on merkitystä. Pienikin teko voi kasvaa tosi suureksi, kun sitä käytetään paljon, ja Turussakin kumminkin se aurinko paistaa.